kotiistudioita taas pitkästä aikaa, marraskuuta 23 edellä. Ulkona on pimeätä niin kuin näkyy, silmässä on silmäpussit ja eteenpäin mennään. Tänään ajattelin puhua noista Pohjoismaiden mestaruusmaastoista. Eli tämmöinen video tällä kertaa. PM-maastoihin pääseminen on yleensä edellyttänyt, että on riittävän hyvässä kunnossa ja osoittaa kuntonsa, että on kelvollinen juoksemaan siellä, siellä PM, eli Pohjoismaiden mestaruusmaastoissa. Kattelin, niin 2004kin olin jo ehkä katsastamassa ekan kerran. Se oli Vierumäellä ja sitten kävin Konstantin Kutilaisella kylässä sillä reissulla. Taisi teksti-tvsenkin tulla nimimaininta, mutta en päässyt silloin. Sitten tästä lehtileikekirjasta, itse asiassa tästä treenikirjasta juoksijalehden, niin löysin tämmöisen 2006 Pajulahdessa. Silloin meni 31-40 jotakin ja mä olin I ja X, eli onko sen sitten 9. Että ei riittänyt. Silloin oli ollut se akillesleikkaus. Toki sitten niin kuin siinä edeltävänä loppuvuonna, mutta vielä 2006 päässyt. 2007 sitten pääsi ja se oli tuolla Södertäljessä Ruotsissa. Olisiko tämä lehtileike juttu sitten siitä, että JKU maastojuoksukatsastus ja oli Juha Puttonen ja oli voittanut ja Minna-Maria Kangas sitten naisissa. Utriainen nyt varmaan pääsi vanhoilla näytöillä, niin kuin ennenkin on päässyt. Ei enää kaikkien kovakuntoista ole tarvinnut siellä ollut niin sanotusti katsastamassa. Täällä lukee, että Jyväskylän kenttäinen Puttonen spurttasi heti miesten 9 kilometrin alkuvaiheessa pienen etumatkan. Puttonen seuratoveri Miika Takala ja Sundion Morten Boström seurasivat lähituntumassa. Puttonen piti kärkipaikan maaliin saakka voittaen ajalla 30.28. Boström hävisi 9 sekuntia, Takala 4 sekuntia. Neljänneksi juoksi Haminan Pontevan Mikko Tyni. Pienikokoisen Puttosen tiheä askel sopii mainiosti maastojuoksuihin. Hän oli vuosi sitten paras suomalainen miesjuoksija PM-kilpailussa Kööpenhaminassa. Oulun pyrinnön Minna-Maria Kangas oli tänä syksynä. Tämä on 2009 vuoden sittenkin, kun oli Perniössä, kun viitattiin tuohon Kööpenhaminaan, niin oli tämä katsastus. Joo, ihan hyvä huomio. Mutta Södertäljessä oltiin ja olin 9 kilometrin matkalla 22. Oli todella huono. Olin pettynyt siihen. Muistaakseni hartiat meni jumiin. Vedin hihattomalla paidalla ja oma tekosyy oli, että kylmää sain. Utriaisen Jussi muuten voitti Erik Sjöqvistin, ison Erikin. Se oli todella kova suoritus kyllä Jussilta. Ja siinä sitten muistan palkintojen jakoon. Simo Vanna, se ei jaksanut mennä, niin se antoi mulle se joukkuemitali lätkä ja sanoi, että meissä sinne joukkuemitali pokkaamaan. No, kävin pokkaamassa ja sitten olisiko toi Konstantin Kutilainen ollut sitten siinä joukkueessa yksi kova. Nyt kissa ei oteta pöydällä tällä kertaa. Mutta tämä miesten kisa tosi hyvä, että Jussi voitti Sjöqvistin ja Sjöqvisti taisi sitten EM-maastossakin olla kymppisakissa sinä vuonna. Tämmönen muistikuva. Siinä naisissa, en tiedä ihan varma kuka voitti. Tässä on näitä kuvia, tiputtelin tänne pikkuhiljaa. Siinä naisten joukkueessa oli ainakin toi poseerauskuva, niin Saara Pekkarinen, Saara Skyttä, Sanni Klemelä. Skyttiä oli kaksi, Saara Skyttä, mikä sen toisen nimi, en itse muistakaan enää. Sitten oli miehissä mun lisäksi oli Puttonen, Kutilainen, aiko nuorisesti Joonas Lehtinen, Inkiläisen Tuomas, olisi ollut Hiiroja, Aku Nikanderikin näkyy juoksevan, nykyään hiihtää.
Sitten oli, nyt kyllä nyt pääsee nimet pätkimään, mutta Finlandin Ramil joukkueen johtaja, ja tässä oli Utrecht Jussin valmentajakin oli mukana tällä reissulla. Tuossa näitä kuvia näkyy, että Jussi meni uimaan isän jälkeen. Monta kuvaa otin siitä tuonne järven viilentäytymään. Sitten on tämmöinen poseerauskuva. Siinä on Suvi Miettinen, joka edelleenkin juoksee vammojen kanssa on vähän taistelun, niin on tuossa kuvassa, että on saaruskyttäjä Saara Pekkarinen, minä ja Jussi. Tämä oli Södertäljen juoksu. Olin 22 ja en voittanut 27. Vuosi oli 2007. En löytänyt tuloksia Tilastopajasta. En tiedä löytyisikö jostakin muualta. Blogia pidin jo silloin. Täällä kirjoitin, että aina raasto ei tuota toivottua tulosta. Näin kävi itselläni PM-maastossa. Pääsin kisoihin mielestäni puutteellisella harjoittelulla ja 2 viikon sairastelulla. Sen vuoksi siirsin syksyn päätavoitettani Frankfurtin maratonia. Odotin kovaa tulosta maastosta, mutta toisin kävi. Tuloksen oli nöyryyttävä peränpitäjän paikka ja harmitus oli sen mukainen. Näin sanoisinko varttuneemmalla iällä, en lähde mielellään kokemuksia hakemaan. Kehityskäyrä kääntyy joskus alaspäin ja tasaantuu. Aha, kissakin nyt haluaa videoa. Ja rauta on silloin kun se on kuuma, niin sitä on taottava. Eli 2007 jo pidin itseäni vähän niin kuin vanhana juoksin. Tässä on kuvia näkyy tässä ja tuloksia tosiaan en löytänyt 2007 vuodelta, mutta mennäänpä sitten tuohon seuraavaan vuoteen, eli 2008. Se oli tuolla Kööpenhaminassa, Tanskassa. Sinnekin karsittiin. Oli sitten löydä jostakin kansion, niin 2008, niin sinnekin katsastettiin. Oliko tää se vuosi? Mulla ei tästä katsastuskisasta olla kuvia, mutta Anne-Mari Sandel, Anne-Mari Kiekara, niin voitti mun mielestä naisissa. Miehissä oli Oystein Syltä Norjasta, Oskar Käkki 2, Sjöqvist Iso Eri 3, Johan Wallerstein 4, Juha Puttonen hyvin 5, Jakob Hannibal 6, Jesper Farshow 7, sitten on tämmöisiä ei niin tunnettuja, Fredrik Urbun 12, Mikko Tyni 13, Miika 15, tässä Jarkko Hamberi 21. Ei ollut vissiin hyvää kulku. Ruotsi voitti joukkuekisan, Tanska 2, Norja 3, Suomi sitten 4. Ei tullut joukkueen mitalia. Miehet 19 sarjassa oli ihan mielenkiintoisia. Tämmöisiä Sönri Nørstad Muen kova, Sindre Buras, norjalainen kova, Andreas Oval kova. Ruotsista Mikael Ekvall kova, Henrik Ingebrigtsen 5. silloin. Eli Ingebrigtsenin veljeksistä tämä vanhin. Ei ollut voittajamiehiä silloin, vaan viides siellä silloin. Suomalaisia oli, oikeastaan peräkanaa tuli Oskari Pennanen, Tommi Sunnen. Tommi Sunnen, Pekka Toivola, Arttu Vattulainen. Melkein peräkanaa maaliin. Tämä oli tosiaan tämmöinen nurmipintainen alusta. Juha Puttosta suosi tosiaan, kun oli 5. juoksussa. Vahva Juha vähän reidellä menemään. Itselle ihan perus hyvä juoksu 2008. Ja tosiaan 15 olin siinä juoksussa. Sitten mennään jo 2009, otetaan 2008 vielä katsastus. Positiivista oli PM-joukkueeseen pääsy, startti ja kova kiihdytys. Juha lähti armottoman kovaa, kuten oli ennakoitavissa. Hetken juoksun jälkeen olin kuulevinani Tommin päävalmentajan huutavan jotain ja katsoin takaisin. Kello ei lähtenyt käyntiin. Katselin muita juoksijoita ja kukaan ei näyttänyt reagoivan tilanteeseen.
ensimmäisen mutkan jälkeen näkyy valtavan hirven paimenevan metsikköön. Kaveri oli varmaan henkilöauton verran massaa, mutta onneksi se pelästyi juoksijoita enemmän kuin me. Kisa jatkui kuitenkin normaalisti ja yritin saavuttaa Juhaa. Mäet eivät kuitenkaan tuntuneet kulkevan ja Miro ohitti. Miro laululla minut. Päätin pitäytyä hänen kannassaan ja iskeä myöhemmin uudelleen. Oma juoksu ei kuitenkaan tuntunut kulkevan ja sain tehdä hillittömästi töitä. Varovaisemmin aloittanut Mikko tuli toisen kierroksen alkaessa ohi ja välimatka kasvoi tasaisesti. Epäonnensoteru Jarkko oli kaatunut ensimmäisen kierroksen lopussa ja kolauttanut lonkkansa komeasti verille. Mielessäni laskeskelin sijoituksia ja tiesin neljännen sijan pitäessäni olevan joukkueessa. Oma vauhti putosi tasaisesti kuten Mironkin. Maalissa hänen oli 10 sekuntia, Juhan peräti minuutti. Eli Puttonen sitten taisi voittaa jo sen katsastuksen 2008. Siellä oli paikalla Holsteini ja Kutilainen, tai Kutilainen siinä vaiheessa jo olla jäähdyttelijä. Ja Pajulahti, Huivitkin sitten jossain vaiheessa tarvittiin saada. Täällä löytyi Pajulahti, Huivi. Mutta varsinaisesti kisa 2008. Kisat on käyty Tanskassa. Käynti oli pikainen, varsinaisesti ainakin naisten puolella tuli menestystä, tai se Anmari voittaa. Aha, molemmissa tuli henkilökohtaiset voitot, eli myös tytöissä. Olisiko ollut tuo Johanna Peiponen silloin sitten tyttöjen sarjan voittaja. Poissa jäi petrattavaa, vaikka nyt Juha olikin viides. Ja sitten Nurmella se oli, ja tässä oli jo aikaisemmin puhetta. Perjantaina oli matkustuspäivä ja Kööpenhaminassa hotellilla ja kisapaikalle kävelimme niin, että ehdimme nähdä juoksut. Sitten pukukoppien keskittymään. Itsellä oli perinteisesti aika epävarma olo, mutta maastopiikkarit jalkaan saatua, niin olin valmis kisaan. Alkumatka taivalettiin sopuisaa vauhtia Juhan vetäessä porukkaa toisella ja kolmella 20 metrin kierroksella. Kun ensin oli kierretty 2 500 metrin lenkkiä, alkoi välimatka kasvaa. Mikko Tyyni oli iskuetäisyydellä, mutta en saanut miestä ajettua kiinni. Viestin kisan jälkeen emme ehtineet verrytellä kuin kilometrin, kun piti rientää jo lentokentälle. Söimme siellä kunnon lounaa ja palautuminen lähti hyvin käyntiin. 2009 oli sitten Salossa kilpailu. Sinnekin karsittiin. Oli katsastus ja tämä oli se, missä Juha voitti ja sitten oli oli kakkonen tuo Morteni ja Boström ja sitten minä en kovin paljon kyllä jäänyt sitten siinä katsastuskisassa. Tähän muutama kuva Tansania-paita päällä juoksen katsastuskisassa. Ja Kööpenhaminassa, mä olin tosiaan 15 jo, se tuli mainittua, mutta Salossa sitten Perniössä, niin 18, minuutti 27 voittajasta. Ja sitten katsastuksesta vielä blogitekstiä, että selvisin 3 parhaan joukkoon ja varmistin paikkani joukkueessa. Suomella on tällä kertaa lähettää mielestäni aika erittäin vahva joukkue. Menestystä on odotettavissa niin henkilökohtaisessa kuin joukkueskabassa. Lähdetään parantamaan sitten edellistä. Pajulahdessa hengitystäkin pikkupakkassa kovasti töitä ja vaativa maisto. Jyrkkinen ylä- ja alamäkinen teki reitistä haastavan. 3. kierrokselle lähtiessä olin Puttosen Boostromin peesissä. Yritin vain roikkua. Kierros aikaisemmin olimme ohittaneet, kovaloittaneet Toivolla ja Laurillaan. Melko lähellä iskuetäisyyttä pysyin koko aika, mutta kärjen rinnalle pääsi ulkuuluttamatta. Lähinnä seuraajani Puttosen taktista peliä Boostromin kanssa. Maalissa Juha oli 9 sekuntia, Puttonen oli Boostromin edessä ja minä sitten vaan 5 sekuntia Boostromin perällä. Okei, silloin me saatiin nämä huivit tuossa katsotuskisan jälkeen. Varmaan Virlanderi Ramine anto. Sitten Perniä, varsinainen majoittuminen tuossa maaseutumajoituksesta. Ihan muistaakseni hyvä tunnelma oli Suomen joukkueessa.
Siellähän oli myöhemmin tässä maasta, muistaakseni 2000, samalla reitillä Perniössä oli silloin neljäs. Se oli ihan, ihan huippuhyvä juoksu. Silloin se tosiaan meni semmoisen ehkä pitemmän lenkin. Siinä oli semmoinen iso mäki 2018, mutta ei ollut 2009, vaan oli aika tasainen reitti. Ja täällä spekuloi sitä, että kovavauhtinen juoksu ja 3-40 maiereita, jotka voitti. Eli tanskalaiset otti kolmoisvoiton. Morten Munkholm, Andreas Bueno ja Henrik Thiem ihan kirikamppailussa olivat. Tässä taitaa muutama kuvakin olla sitä kiristä. Sitten oli Joel Budén Ruotsi, Johan Wallerstam Ruotsi, Matti Räsänen 6., Erik Sjöqvist 7., Jesper Farshow 8. Sitten muun muassa Jokinen 13., Buström 15., Juha Puttunen 16., Miika 18., Mikko Tunni 19., sitten Miro 21. Oli täällä muitakin sitten, Jarkko Anttila 25., Mikko Virta 26., Joonas Lehtinen 27. Ja joukkuetuloksessa taas kiinni huomioita, että Henrik Ingebrigtsen 19-vuotias oli kakkonen, Sønre Nordstat Muuen parikymmentä sekuntia edellä, niin oli ykkönen. Mutta tosiaan kohtuutasainen ja nopea reitti. Ja se oli harmitteli sitä jälkikäteen, koska se oli aika tasainen se reitti, että olisi voinut ehkä jopa kovilla tonnin vedoilla kulkea paremmin kuin yleensä harjulla ollaan sellaista maastoa juostu valmistavana. Siinä on mäkeä huomattavasti enempi. Se oli kohtuutasainen reitti. Ja viettissä kirjoitetaan, että kärki juoksi kisan läpi 3 minuutin vauhtia. Ja vaikka kyseessä oli kotikisat, eivät kaikki juokset tienneet, millainen reitti oli tulossa. Eli vähän kritisoitiin, että ei edes kotikentän miehet tienneet tosiaan, että on tasainen ja nopea reitti. Sitten oma tavoite, eli joukkue, mitä oli jäi saavuttamatta. Oliko siinä muuten suomalainen joukkue mitaleilla? Tässä nyt ei näy näitä suoraa, tässä mitä tilastopajasta tulostiin, mutta oma tave ei ihan täyttynyt ja se oli tosiaan kolmas kerta, kun olin PM-maastoissa. Pääsin siitä Japanin Chiba Ekiden maraton viestiin toki vielä sitten loppuvuodesta, että sekin oli hieno kokemus, mutta tässä oli viikon muisteloita EM-maastoista. En tiedä, oliko täällä lehtileikekirjassa jotakin vielä erityistä, mitä olisi pitänyt ottaa. Joo, niin 2009 sitten pääsin myös EM-maastoihin, oli Dublinissa. Valitettavasti tuli influenssa tai joku tauti, niin jäi kyllä juoksematta. Huttusen Juha otti mulle osallistujamitali, joka on vähän niin kuin periaatteessa semmoinen muisto, että pääsin joukkueeseen, mutta en sitten maaliin päässyt. Siinä tässä näkyykö täällä Dublinin tuloksia, no ei nyt suoraan. Tässä vaan näkyy, että ketä on niinku valittu joukkueeseen. Sitten oliko tässä jotakin tuloksia. PM-katsastuksessa oli okei, silloin 2009, niin Simo Vannas, mikäs vuosi tämän tuonkaan, Simo Vannas voitti, sitten Konstantin Kutilainen. Sitten tässä on 2007, joo. Tässä alussa lähdin lukemaan, tosiaan väärää, mutta 2007 Säippä voitti ja Kuti toinen. Ja tässä tämmöinen vähän hajanainen, mutta kuitenkin jollakin tavalla valmisteltu PM-muistelut katsastuskisojen osalta. Tosiaan niin piti tänä vuonna mennä sinne katsastamaan, mutta vähän kausi jäi sitten, tuli se flunssa siinä Keuruun syyshölkän jälkeen. Pidin 6 lepopäivää ja sitten aloittelin uutta kautta. Toista viikkoa olen harjoitellut, mutta näillä mennään niin urheilurintamalla. Ja tässä sitten taas uuden videon teko ja hyvät illanjatkot katsojille. Morjesta!